Hirvee. Hampaaton läski on nyt maistamassa täällä polttu ruisryynääjää. Jahas. Kuirun lähde. No niin. Avaathanpas nytten paketti sieltä ja otetaan ryynääjä esiin. Tuoksu on kyllä ihan semmoinen semi-OK. Tuolta se näyttää. Joo, kokeillaanpas, miltä se maistuu. Aika tyviä kamaa. No, ei tämä paha ole. Mutta ei ole mitään semmoista suurta herkkuakaan. Tuossa ehkä vähän ruis. Ruis maistuu ja minä en ole tuota rukiin ystävä. Kyllä tämä nyt syö enemmän kuin selkään sauttaa, mutta ei pidä kyllä varmaan tule uudestaan ostettua. Mutta se on verran jämäkkä, että tämmösen kuin paketin huita tai hetulaamme. Kyllä sillä varmaan nälkä lähtee. Tämä ei nyt mitenkään erikoista ollut. Annetaan arvonnaksi 2/5. Mutta jotta ruoka ei olisi liian herveellistä, otetaan pieni päärynän kehumatti. Oi, tekipäs höpöä. Noin, olokaa ihmisiksi. Se on mortonkin.